ei oikein tahdo nähdäkään sinne reikää. Sä näet paremmin sit, kun mä laitan sua tulemaan. Joo. Mä vedän vielä yhden videoklipin. Se vaan, kun tämä herra näyttää mun koko aika selkää. Martti! Kauha on. Hei, katsotko, Krissa ottaa sun kuvan. Katso tänne päin. Sano vaikka Krissa moi. Ystävä kattelee tänne päin ja on niin, mut sinä käsit minulle selkääs. Joko? No niin. Siellä on jotain. Kato sinne, siinä on koukku. Se on koukku. Älä laita kasvoihin, poika näkee muuten.